Niin tervetuloa tänne Santtu ja Niko meidän takkahuoneeseen ja Leena kanssa. Me ollaan juteltu tässä edellisissä ohjelmissa siitä, kuinka Pietari oli siellä Korneliuksen luona ja pyhä henki laskeutui pakanoihin ja heidät kastettiin. Ne oli ensimmäiset tämmöiset pakanat, jotka virallisesti liittyi seurakuntaan. Sitä ennen oli Filippos ehtinyt kertoa Jeesuksesta sille etiopialaiselle hoviherralle, mutta nyt oli niin kuin tämmöinen virallinen alku. Ja silloin ne apostolit sanoi, kun ne kuuli Pietarilta tästä, että Jumala on siis avannut pakanoillekin tien kääntymyksen ja elämään. Me voitaisiin oikeastaan lukea sitten, mitä tämän jälkeen tapahtui, tuosta jakeesta 19 alkaen. Lukitsitko sä, Santtu? Ne, jotka olivat hajaantuneet sen ahdingon vuoksi, joka oli syntynyt Stefanuksen tähden, vaelsivat ympäri Hamaan Foinikiaan ja Kyproon ja Antiokiaan saakka, mutta eivät puhuneet sanaa muille kuin ainoastaan juutalaisille. Heidän joukossaan oli kuitenkin muutamia kyprolaisia ja kyreneläisiä miehiä, jotka tultuaan Antiokiaan puhuivat kreikkalaisillekin ja julistivat evankeliumia Herrasta Jeesuksesta. Ja Herran käsi oli heidän kanssansa, ja suuri oli se joukko, joka uskoi ja kääntyi Herran puoleen. Ja sanoma heistä tuli Jerusalemin seurakunnan korviin, ja he lähettivät Barnabaan Antiokiaan. Ja kun hän saapui sinne ja näki Jumalan armon, niin hän iloitsi ja kehoitti kaikkia vakaalla sydämellä pysymään Herrassa. Sillä hän oli hyvä mies ja täynnä pyhää henkeä ja uskoa, ja Herralle lisääntyi paljon kansaa. Tässä on semmoinen jännittävä kertomus. Ja tämä tapahtui Antiokiassa, joka on semmoinen kaupunki, joka niin kuin ei ollut niin juutalainen kuin Jerusalem oli. Ja täällä ne ihmiset, jotka asuivat Antiokiassa, ne juutalaisetkin, niin niillä oli pakko olla jonkinlaisessa yhteydessä kreikkalaisiin ja arabeihin ja muihin, jotka asuivat siellä. Ja se... Niillä oli varmasti ollut kova hinku kertoa Jeesuksesta niille ihmisille, mitä ne oli tuntenut, mutta ne ei ollut saanut oikeastaan lupaa vielä virallisesti. Ja nyt kun sitten Pietari kävi Korneliuksen luona ja pyhä henki laskeutui pakanoihin, niin sitten nämä koki siellä Antiokista, hei, nyt on se aika, että me voidaan murtaa tämä raja ja kertoa tämä meidän salaisuus Jeesuksesta niille toisillekin. Ja se Antiokiasta tuli sitten ihan semmoinen maailmanlähetyksen keskuspaikka. Ja Antiokia oli semmoinen iso kaupunki. Se oli yksi Rooman valtakunnan 3 miljoonaa kaupungista. Et siellä oli siis yli 1 miljoona asukasta ja se oli semmoinen tärkeä niin kuin risteyspaikka kauppareitillä. Siitä kulki liikenne itään ja länteen, sinne jonnekin Intiaan saakka. Ja sitten taas siitä pääsi Välimeren pohjukasta etelään hyvin. Se oli siis siinä Välimeren koillisnurkassa. Ja siellä oli paljon tämmöistä kulttuuria, hellenististä sivistystä, niin kuin Aleksanteri Suuren ajoista saakka. Siellä kutsuttiin tätä tämmöistä kreikkalaistumista hellenismiksi. Ja monet uskovat oli paenneet sitten Jerusalemista Antiokiaan, kun siellä vainottiin just näitä kreikkaa puhuvia juutalaiskristittyjä. Ja sitten, kun ne pääsi liikkeelle, niin tässä musta on semmoinen hurjan jännä juttu, että nämä kyproslaiset ja kyreneläiset, jotka oli siis kreikkaa puhuvia juutalaisia, jotka oli tulleet uskoon, niin ne lähti liikkeelle ja kertoi kreikkalaisille Jeesuksesta. Ja kun mä ajattelen Luukasta, joka kirjoitti apostolien teot, niin Luukas on hurjan tarkka, mutta nyt kun tuli nämä kaverit, niin kyproslaiset ja kyreneläiset, niin niiden nimiä ei Luukas saanut selville mistään. Ja kuitenkin oli koko maailman lähetyksen pioneereja, jotka mursi sen muurin, että evankeliumi menee pakanoillekin. Mutta miksi niiden nimi ei saatu selville? Mä uskon, että oli niin tavallisia ihmisiä. Et ne ei ollut mitään saarnaajia tai johtajia, mutta ne oli ihan tavallisia ja ne puhui Jeesuksesta niin kuin ihmisten tasolla. Ja sitten ne ihmiset kertoi muille ja siinä syntyi tämmöinen ketjureaktio, mutta Luukas ei vaan
saanut mistään tietää, ketä ne oli. Ja se on musta semmoinen viesti tässä, että nämä kaverit, jotka on niin tärkeitä, että ne mursi tämän muurin juutalaisten ja pakanoiden välillä, että ne oli niin arkisia samalla, että ne oli niin kuin Jumalan käytössä semmoisena kuin mitä ne oli. Ja vaikka Luukasen niiden nimiä muista, mutta mä oon varma, että Jumalan kirjassa niin ne on kirjoitettu näiden kavereiden nimet suurin kirjaimin ja lihavoituna ja alleviivattuna ja miten vaan, koska ilman näiden kavereiden työtä ehkä me ei oltaisi koskaan saatu kuulla Jeesuksesta, mutta siitä lähti liikkeelle tämä. Ja mä ajattelen, että tämmöinen pienten ihmisten suuri liike, mikä siellä Antiokiassa alkoi, niin sillä on meille semmoinen viesti, että me voidaan kertoa evankelium ihan siellä, missä me ollaan. Me jotenkin ollaan semmoisessa toimintamallissa, että me kuvitellaan, että ihmisten pitää tulla johonkin meidän kokouspaikkaan kuulemaan Jeesuksesta. Ja jos me odotetaan, että ihmiset tulee, niin me saadaan odottaa kyllä ikuisesti ennen kuin edes 20% suomalaisista tulee johonkin. Mutta jos me mennään sinne, missä ihmiset on, niin silloin evankeliumi tavoittaa nekin, joilta puuttuu niin kuin ne resurssit, että ne osaisi tai uskaltaisi tulla johonkin kristittyjen kokouspaikkaan. Ja mä ajattelin, että näiden miesten sanoma meille on se, että terveessä kristillisyydessä tulee enemmän ihmisiä uskoon Jeesuksen omiksi tavallisten ruohonjuuritason Jeesuksen seuraajien kautta kuin suurten evankelistojen tai pappien kautta. Ja terveessä kristillisyydessä tulee enemmän ihmisiä uskoon kaikkien kirkkojen ja kokouspaikkojen ulkopuolella kuin sisäpuolella. Ja me tarvittaisiin tätä mun mielestä Suomessa todella hurjan paljon. Ja tässä syntyi semmoinen liike, että suuri joukko ihmisiä kääntyi ja uskoi Herraan. Ja sitten siitä lähti liikkeelle, niin kuin tietysti huhut lähtee, ja se luottui Jerusalemiin saakka. Sinne oli tuommoinen 1000 kilometriä matkaa ehkä. Mä en ole ihan varmasti tarkistanut sitä, mutta ihmiset kulki kuitenkin niitä kauppareittejä pitkin, ja sitten Jerusalemissa kuultiin siitä, ja sitten ne lähetti sinne Barnabaan. Ja tämä Barnabas tuli sinne, ja näki, mitä Jumala oli saanut aikaan siellä, ja ilahtui ja kehotti niitä kaikkia pysymään uskossa. Ja tässä kerrotaan, että hän oli hyvä mies, täynnä pyhää henkeä ja uskoa, ja yhä enemmän oli niitä, jotka liittyivät Herran omien joukkoon. Eli tässä tuli jo sellainen toinen vaihe tässä kasvussa. Ensiksi suuri joukko ihmisiä kääntyi ja uskoi Herraan, ja sitten yhä enemmän liittyi siihen porukkaan. Ja tämä Barnabas, niin se rupesi tajumaan, että hei, tämä menee yli mun horisontin, tämä homma, että mä en pysty hallitsemaan tätä. Mä tarvitsen tähän jotain apua. Mä en tiedä tarpeeksi ehkä, ja mä en ole ehkä niin vahva johtaja. Ja ehkä nyt olisi semmoinen aika, että perustetaan tiimi. Ja sitten hän löysi siihen tiimin toverin itselleen. Lukisitko sä, Niko, tuosta 25. jakeesta eteenpäin? Niin hän lähti Tarsoon etsimään Saulusta, ja kun hän oli hänet löytänyt, toi hänet Antiokiaan. Ja he vaikuttivat yhdessä kokonaisen vuoden seurakunnassa. Ja niitä oli paljon, jotka saivat heiltä opetusta. Ja Antiokassa ruvettiin ne opetuslapsia ensiksi nimittämään kristityksi. Sillä Barnaballa oli hyvä muisti. Se Barnabas ei ole mikään semmoinen niin kuin tähtievankelista myöskään. Sen yhtään puhetta ei ole säilynyt Uudessa testamentissa, eikä sillä ole yhtään kirjaa, mitä se olisi Uuteen testamentiin kirjoittanut. Mutta se sai oikeastaan apostoleilta niin kuin huomioon, kun se myi maatilansa ja toi rahat Jerusalemin seurakuntaan. Ja nyt se seurakunta, kun se lähetti Barnaban sinne, niin herää kysymys, että miksi oli just Barnabas, joka lähetettiin. Ja se syy oli varmasti, yksi niistä syistä oli se, että se oli Kyprokselta kotoisin. Ja ehkä nämä kyproslaiset ja kyreneläiset kaverit tunsi sen. Ja sitten toinen syy oli se, että se on
se Barnabas oli semmoinen rohkaisija. Se Barnabas oikeastaan tarkoittaa suomeksi käännettynä rohkaisun poika. Ja se rohkaisi, ne sai apostoleita tämän nimen, koska se rohkaisi toisia koko ajan. Ja se oli semmoinen valmentaja tai mentori, joka aina otti jonkun hoiviinsa. Ja nyt se tuli sitten tonne rohkaisemaan sitä seurakuntaa. Ja sitten kun se tartti apua, niin se lähti sinne Tarsoon, missä Saul oli. Ja toi hänet sitten Antiokiaan. Ja kun Saul oli tullut uskoon, niin se meni ensiksi uskontulonsa jälkeen, kun on 3 vuotta uskontulonsa jälkeen sieltä Damaskosta ja Syyriasta, niin se meni Jerusalemiin. Ja tapas sitten siellä Barnabaan. Apostolit kaikki pelkäsivät sitä ja muut ihmiset, mutta Barnabas otti sen Saulin hoiviinsa. Ja sitten kun se koitettiin tappaa se Saul Jerusalemissa, niin se sitten painui sinne Tarsoon, joka oli sen kotikaupunki. Ja siellä se oli ollut sitten noin 10 vuotta suunnilleen, kun toi Barnabas tuli sinne ja haki sen. Se oli tämmöinen muisti, se välitti ihmisistä ja se ajatteli, että mitäköhän sille Saulille kuuluu. Ja toi, kun se kerrotaan, että hän etsimään Saulia ja löysi hänet, niin se kreikankielinen ilmaisu oikeastaan tarkoittaa sitä, että se joutui jonkin aikaa etsimään ennen kuin se sai niin kuin johtolankoja, että mistä se Saul löytyy. Ja sitten niille syntyi tämmöinen tiimi. Ja siinä tiimissä tapahtui jotakin, että sanotaan, että he toimivat seurakunnan keskuudessa. Tämä on muuten ensimmäinen kerta koko Raamatussa, kun jotain porukkaa Jerusalemin ulkopuolella kutsutaan seurakunnaksi. Tähän asti seurakunta oli ollut siellä Jerusalemissa ja kaikki, jotka uskoi Jeesukseen, niin ne oli jotenkin Jerusalemin seurakunnan jäseniä, vaikka ne olisi ollut etäjäseniä tai jotakin. Mutta nyt oli syntynyt Antiokiassa niin suuri liike, että ne Jerusalemissakin tajus, että toi on vastaava ilmiö kuin mitä meillä on täällä. Ja rupettiin kutsumaan sitä seurakunnaksi. Ja sitten siitä alkoi semmoinen seurakuntien syntyprosessi, josta me tullaan vielä keskustelemaan paljon. Ja sitten suuri joukko ihmisiä sai opetusta. Se Saul vanhana fariseuksena ja tämmöisenä jumaluusoppineena, niin sillä oli tämmöinen käsitys vanhasta testamentista ja se osasi hahmottaa uusia asioita ja niin kuin osasi tajuta, että miten me puhutaan noille pakanoille, jotka ei ole tuntenut juutalaisten lakia, niin kuinka heille kerrotaan Jeesuksesta. Ja ne opetti siellä. Tässä se Saulin tämmöinen lahjakkuus, ajattelu tuli näkyviin. Ja sitten se Barnabas, niin se koulutti siellä sitten sitä Saulusta, Paavalia. Ja mä ajattelin, että siinä oli semmoinen prosessi, että ensiksi se Barnabas sanoi, että joo, että nyt mennään kertoa Jeesuksesta ja tehdään näin, sanotaan niille ihmisille näin ja tällä tavalla otetaan niihin yhteyttä. Ja sitten se meni sinne ja otti Saulin mukaan ja Saul katteli, kun se Barnabas kertoi Jeesuksesta jossakin rannalla tai kaupassa niille toisille ihmisille. Ja sitten tultiin pois sieltä, oli pieni palautekeskustelu ja Barnabas kysyi, että ymmärsikö se nyt varmasti, että mitä mä tein ja miksi mä tein noin. Ja sitten vähän ajan päästä se sanoi Saulille, että selitän nyt sitä omin sanoin, miten mä tämän tein. Ja sitten kun se oli selittänyt, niin sitten Barnabas sanoi, että ensi kerralla se on sitten sun vuorossa, että otassa tämä aloite käsiin. Ja Saul otti ja Barnabas katteli vieressä ja pidettiin taas palautekeskustelua. Ja tällä tavalla se Barnabas opetti Saulia kertomaan Jeesuksesta. Ja sitten se opetti Saulia johtamaan ihmiset Jeesuksen yhteyteen ja sitten vielä opettamaan näitä Jeesuksen yhteyteen tulleita ihmisiä opettamaan toisiinsa. Tässä oli tämmöinen, niin kuin, semmoinen, voisiko sanoa, valmennussuunnitelma, jonka se Barnabas toteutti. Ja siellä kasvoi tämä kristittyjen joukko vielä entisestäänkin. Ja sitten niitä ruvettiin kutsumaan siellä
kristityiksi. Tämä on ensimmäinen kerta, kun sana kristitty esiintyy myöskään Raamatussa. Ja tässä yhdessä jakeessa kerrotaan siis näin monta asiaa. Se oli ensimmäinen seurakunta Jerusalemin ulkopuolella ja siellä oli sitten tämä nimitys Kristus. Mutta nyt voitaisiin katsoa vähän eteenpäin vielä tuosta jakeesta 27, sen luvun loppuun. Tuohon aikaan tuli Jerusalemista profeettoja Antiokiaan. Muuan heistä nimeltä Agabus ilmoitti hengen vaikutuksesta, että koko maailmaan oli tuleva suuri nälänhätä. Näin tapahtuikin Klaudiuksen aikana. Opetuslapset päättivät antaa avustusta Juudeassa asuville veljille kukin varojensa mukaan. Niin he tekivätkin ja lähettivät Barnabaksen ja Saulin viemään rahat seurakunnan vanhimmille. Mitä noi profeetat oli? Vanhassa testamentissa profeetat oli niin kuin hebreankielisessä muodossa noi näkijöitä. Eli profeetta oli semmoinen, joka näki ikään kuin enemmän kuin muut ihmiset. Ja Uudessa testamentissa profeetta on profetoiminen on yksi armolahja, jonka Jumala antaa, että jollekulla on tämmöinen lahja, ja ikään kuin pystyy näkemään jonkun toisen ihmisen sisimpään, taikka sitten pystyy ennustamaan tulevaisuuteen päin, niin kuin tämä Agabos. Ja tämä Agabos mainitaan Raamatussa vielä toisenkin kerran. Se on, kun Paavali tuli siltä viimeiseltä lähetysmatkaltaan Jerusalemiin, niin ne pysähtyi Kesareaan. Ja oli siellä Filippoksen luona. Ja sieltä Luukas varmasti poimi näitä, sai tietää näitä asioita, mitä se on kirjoittanut Filippoksesta apostolien tekoihin. Ja sitten sinne tuli tämä Agabos uudestaan ja ennusti, että Paavali tullaan vangitsemaan ja niin edespäin. Ja ne toiset koitti estää Paavalia menemästä sinne, mutta Paavali vaan koki, että hänen on mentävä sinne. Mutta näitä profeettoja, niin oli tärkeä asema alkuseurakunnassa. Että ihan niin kuin Paavali kertoo seurakunnan niin kuin eri vastuunkantajista, niin siellä on apostolit ja profeetat ja opettajat ja paimenet ja evankelistat. Nämä viisi on semmoista efesolaiskirjan mukaan tämmöistä vastuunkantajaporukkaa. Tämä nälänhätä, niin kestikö se kauan ennen kuin se sitten tuli vai tiedätkö sä, onko tästä mitään tietoa? Claudius oli keisarina vuodesta 41 vuoteen 54. Ja tämä, kun ne lähetti tämän avustuksen sinne Jerusalemiin, niin se oli noin 46-47. Ja niihin aikoihin se tuli se nälänhätä. Ja se oli Rooman valtakunnassa ihan niin kuin semmoinen aika iso kriisi. Ja Paavali kertoo muuten galattalaiskirjassa sitten tästä reisusta, kun se tuli sinne Jerusalemiin ja toi sen avustuksen ja sitten Pietari ja Jaakob, ne puristi sen kättä yhteisen työn merkiksi ja sitten ne, niin kuin sanoi, että muistakaa näitä köyhiä ja just sitä hän oli tekemässä siellä, että ne toi avustusta. Mutta tämä kertoo sitä, kuinka nämä ihmiset välitti toisistaan. Mutta mennään sitten katsomaan. Tässä on sitten tulee tämä seuraava luku. Niin siinä ikään kuin Luukas vähän menee takautuvasti, niin kuin pari kolme vuotta taaksepäin, tuonne vuoteen 43-44. Ja sitten kertoo, että mitä niihin aikoihin tapahtui. Ja lukisitko sinä Santtu tuosta vaikka 5 jaetta alusta? Siihen aikaan kuningas Herodes otatti muutamia seurakunnan jäseniä kiinni kiduttaaksensa heitä. Ja hän mestautti miekalla Jaakobin, Johanneksen veljen. Ja kun hän näki sen olevan juutalaisille mieleen, niin hän sen lisäksi vangitutti Pietarinkin. Silloin olivat happamattoman leivän päivät. Ja otettuaan hänet kiinni, hän pani hänet vankeuteen ja jätti 4 nelimiehisen sotilasvartiosta vartioitavaksi aikoin pääsiäisen jälkeen asettaa hänet kansan eteen.
Niin pidettiin siis Pietaria vankeudessa, mutta seurakunta rukoili lakkaamatta Jumalaa hänen edestänsä. Joo, tämä oli kuningas Agrippa, Herodes Agrippa, joka ei ole se sama Herodes, joka oli ollut aikaisemmin silloin, kun Jeesus syntyi. Ja sitten tässä Pietari vangitti, siellä oli siis puoli joukkuetta, eli 16 sotilasta vartioituna. Ja seurakunta rukoili. Ne tiesi, että kerran kun Pietari oli oltu vangittuna apostolien tekojen 5. luvussa, niin enkeli oli tullut ja avannut vankilan ovet. Ja ehkä ne rukoili, että tämä toistuisi. Ja luetaan tuosta 6. jakeesta vaikka tuonne 11. Niko. Ja yöllä sitä päivää vasten, jona Herodeksella oli aikomus viedä hänet oikeuden eteen, Pietari nukkui 2 sotamiehen välissä sidottuna 2 kahleilla, ja vartijat vartioitsivat oven edessä vankilaa. Ja katso, hänen edessään seisoi Herran enkeli, ja huoneessa loisti valo, ja enkeli sysäsi Pietaria kylkeen, ja herätti hänet sanoen, nouse nopeasti, ja kahleet putosivat hänen käsistään, ja enkeli sanoi hänelle, vyötä itsesi ja sido paula-anturat jalkaasi. Ja hän teki niin. Vielä enkeli sanoi hänelle, heitä vaippa yllesi ja seuraa minua. Ja Pietari lähti ja seurasi häntä, mutta ei tiennyt, että se, mikä enkelin vaikutuksesta tapahtui, oli totta, vaan luuli näkemänsä näyn. Ja he kulkivat läpi ensimmäisen vartion ja toisen ja tulivat rautaportille, joka vei kaupunkiin. Se aukeni heille itsestään ja he menivät ulos ja kulkivat eteenpäin muutamaa katua. Ja yhtäkkiä enkeli erkani hänestä. Kun Pietari tointui, sanoi hän, minä totisesti tiedän, että Herra on lähettänyt enkelinsä ja pelastanut minut Herodeksen käsistä ja kaikesta, mitä Juudan kansa odotti. Tämä on semmoinen ihmekertomus ja me ei pysty sitä selittämään, että miten tämä kaikki tapahtui. Ei sitä pystynyt Pietarikaan selittämään, mutta Jumala tekee tämmöisiä ihmeellisiä juttuja. Joskus mut kysytään, että hei Kale, uskotko sä, että ihmeet on mahdollisia? Ja mä sanon aina, että ei tietenkään, että jos ne on mahdollisia, niin ne ei ole ihmeitä. Mutta niitä tapahtuu. Ja tässä on taas yksi tämmöinen, mikä tapahtuu, vaikka se ei tunnu millään tavalla mahdolliselta. Yksi semmoinen ihmeellinen asia musta tässä on se, kun ajattelet, että Pietari tietää, että aamulla hän joutuu oikeuteen, ehkä hänet mestataan. Ja sitten hän nukkuu 2 sotilaan välissä, 2 kahleen sidottuna ja vartiomiehet siinä ovella. Ja se on musta ihme, että Pietari nukku siinä. Siis se ei valittanut, se ei ollut hermostunut, se oli jättänyt hermansa Jumalan käsiin ja pystyi nukkumaan tuossa tilanteessa. Ja mä ajattelin, että se on aikamoinen haaste, kun ajatellaan, että jos me oltaisiin tuollaisessa tilanteessa, niin tulisiko uni silmää silloin, kun on hengenvaarassa. Ja Pietari pääsi sieltä pois. Ja sitten katsotaan vielä tuosta eteenpäin, tuosta 12. jakeesta 17. Leena. Kun tämä oli valjennut Pietarille, hän lähti kohti Johanneksen äidin Marian taloa. Sen Johanneksen, jota kutsutaan Markukseksi. Siellä oli paljon väkeä rukoilemassa. Pietari kolkutti talon portille ja Roode-niminen palvelustyttö tuli avaamaan. Tunnettuaan Pietarin äänen, tyttö kuitenkin ilahtui niin, että portti jäi häneltä avaamatta, kun hän ryntäsi sisään kertomaan, että Pietari seisoi portilla. Oletko järjiltäsi, sanoivat toiset. Tytön yhä inttäessä he sanoivat, se on hänen enkelinsä. Mutta Pietari kolkutti kolkuttamistaan. Lopulta he menivät avaamaan ja säikähtivät, kun näkivät hänet. Pietari viittasi kädellään heitä olemaan hiljaa ja kertoi, kuinka Herra oli tuonut hänet ulos vankilasta. Hän pyysi heitä ilmoittamaan Jaakobille ja muille veljille, mitä oli tapahtunut, ja sitten hän lähti pois ja meni toiseen paikkaan. Tässä kerrotaan sitten seurakunnan rukouskokouksesta. Tässä tulee ensimmäisen kerran esille tämmöinen nuori mies, jonka nimi oli Johannes Markus. Ja sitten siellä rukoiltiin koko sen yön ajan. Ja sitten mä ajattelin, että tuommoinen pieni palvelustyttö,
niin ei ole ehkä ollut mitään merkitystä. Naisilla yleensäkään siihen aikaan ollut suurta arvoa ja tuollaisella piialla ei varmasti ollut senkään vertaa kuin jollakin aikuisilla naisilla. Mutta se sai nimensä Raamattu sen takia, että se oli rukouskokouksessa. Ja mä ajattelin, että se kertoo, kuinka Jumala niin kuin noteraa sen korkealle. Ja sitten Pietari häipyi sen jälkeen pois, kun se oli päässyt sinne sisälle. Tässä ei kerrota, mihin Pietari menisi. Ilmeisesti se oli vähän niin kuin underground, poissa piilossa niin, ettei häntä löydetty. Mutta mennään vielä äkkiä eteenpäin tuosta 18 jakeesta, 18 ja 19. Onko se Santtu? Mutta kun päivä koitti, tuli sotamiehille kova hätä siitä, mihin Pietari oli joutunut. Ja kun Herodes oli haettanut häntä eikä löytänyt, tutki hän vartioita ja käski viedä heidät rangaistaviksi. Sitten hän meni Juudeasta Kesareaan ja oleskeli siellä. Eli Herodes oli aivan raivoissaan tietysti tuossa tilanteessa, kun se oli jo toinen kerta, kun Pietari niin kuin karkas vankilasta. Ja se, kun se sanoi, että ne vartijat tuotiin rangaistaviksi, niin se tarkoitti teloitusta. Eli ne menetti siinä henkensä. Ja sitten jälkeen tapahtui tämmöinen Herodeksen kuoleman kertomus tässä jakeesta 20-24 saakka. Että lueeko sä, Niko, tästä? Ja Herodes oli vihoissaan tyyrolaisille ja siidonilaisille, mutta nämä tulivat yksissä neuvoen hänen luoksensa ja suostuttuaan puolelleen Blastuksen kuninkaan kamaripalvelijan, he annoivat rauhaa, sillä heidän maakuntansa sai elatuksensa kuninkaan maasta. Niin Herodes määrättynä päivänä pukeutui kuninkaalliseen pukuun, istui meilleen ja piti heille puheen. Siihen kansa huusi Jumalan ääni eikä ihmisen, mutta heti löi häntä Herran enkeli sen tähden, että hän ei antanut kunniaa Jumalalle. Ja madot syivät hänet ja hän heitti henkensä, mutta Jumalan sana menestyi ja levisi. Tämä oli vuonna 44, jolloin Herodes kuoli. Ja sitten tämän jälkeen sit vasta oikeastaan se Barnabas ja Saul tuli tuomaan sen avustuksen. Mutta tähän Luukas on niin kuin avannut tämmöisen pienen ikkunan Jerusalemiin, että kerrot, mitä siellä on niihin aikoihin tapahtunut. Sitten sen jälkeen palaa tähän Barnabakseen ja Sauliin. Mutta se, mikä tässä on semmoinen vahva juttu, on se, että näissä kaikissa tilanteissa, missä on mestausta ja vankilaa ja kriisiä, niin sanotaan, että Jumalan sana sai yhä vankemman jalansien ja levisi leviämistään. Eli yksi niitä Luukkaan semmoisia suuria ajatuksia, mitkä aina tulee esille, on se, että Jumalan valtakunta leviää vastustamattomasti. Sitä ei pysty vaino eikä mikään tämmöinen kahlehtimaan. Ja mä ajattelin, että siinä olisi meille suomalaisillekin haaste, kun esimerkiksi meillä tällä hetkellä niin kristittynä oleminen merkkaa niin kuin negatiivisempaa asiaa ihmisen mielessä kuin joskus aikaisemmin, kun meillä oli tämmöinen kristillinen yhtenäiskulttuuri. Mutta meidän on hyvä nähdä, että nämä vaikeudet ei ole mikään syy siihen, että me masennuttaisiin tai peräännyttäisiin, vaan on pikemminkin viesti siitä, että nyt pistetään pää pystyyn ja julistetaan rohkeasti evankeliumia. Nämä vaikeudet on myöskin uusi mahdollisuus.